Ja sit vielä yllätys, mutta siitä ei sen enempää. Se on paljon. Ei ole paljon. Onko se paljon? No se on yllätys. No kerro nyt, se on paljon. No enkä kerro, kun se piti olla yllätys. Se on paljon. Ihan varmana on paljon. No, tehän halusitte yllätyksen, eikö se nyt voi paljon olla sellainen? Onko se paljon? Mitä sä nyt sitä kyselet? Kyllähän sä nyt sen tiedät. Se on paljon. No niin. Siinä meni se yllätys, mutta paljonhan se on.